Hain ykkösenä just Turun kauppikseen sen takia, että mä halusin ehdottomasti opiskella opiskelijakaupungissa. Mä tiesin, että Turun kauppakorkeakoulu on kauppakorkeakoulujen kermaa, joten oli loogisin valita se ykkösvaihtoehto. Meillä täällä Turussa on Suomen paras opiskelijaelämä. Ihmisten yhteishenkiä, että täällä on semmoinen tosi hyvä meininki ja kaikki on jotenkin mukana ja tuntuu heti tosi tervetulleelta ja tosi nopeasti löysi oman porukan ja niin kuin oman tyyppisiä ihmisiä. Meidän tehtävämme kansainvälisesti erittäin arvostettuna kauppakorkeakouluna on tehdä sinusta tulevaisuuden osaajia. Kauppakorkeakoulussa minun mielestä on ollut parasta se, että tehdään projekteissa töitä ihmisten kanssa. Täällä oppii hyvin työskentelemään käytäviä ihmisiä. Parasta on mun mielestä viihtyiset opiskelutilat ja kannustava ilmapiiri. Meillä on paljon pienryhmäopetusta, jossa opitaan esiintymistaitoja, argumentoimaan oman kantansa puolesta sekä toimimaan tehokkaasti ryhmässä ja vielä kriittistä ajatteluakin. Opettamissa on kysymys oppimisen helpottamisesta. Se on pelkistämistä, mikä auttaa ymmärtämistä. Ja kun aiheesta on itse innostunut, niin olen huomannut, että se innostus myös tarttuu. Paras täällä on tapahtumat ja oheistoiminta. Meillä on kaikenlaista toimintaa koodauskerrosta jahtlabiin ja tapahtumia poikkitieteellisesti pienempi illaistiaisiin. Teillä on rankka kevät edes, mutta oikeasti kannattaa tsempata, koska se palkinto. Jos sä nyt luet ahkerasti, niin Turun KY lupaa sulle palkintona maailman parhaan opiskelijasyksyn. Tervetuloa Turun kauppakorkeakouluun haastavien opintojen pariin. Turkuhan on Suomen paras opiskelukaupunki. Toivottavasti nähdään syksyllä. Opinnot alkaa perehdytysviikolla ja tutoroinnilla. Tiedän, että lukukevät tulee olemaan tosi rankkaa aikaa, mutta sitten kun pääset tänne kouluun, niin tuutte viettää elämänne parasta aikaa täällä. Jaksakaa vaan.